tämän vuoden Xerox rallissa. Henri M. Mantti tulevat sieltä. Vähän paistaa läpi siitä merkkaakseen, että ensi vuonna tavoitteet on sitten jossain muualla kuin kyläkisoissa. Kyllä, näin olisi tarkoitus varmaan noin tässä kisoja ajalla. Näin varmasti mennään. Henri Kolsi, Antti Linnake, annetaan vielä aplodit, todellakin luokan yksi voittaja. Laittakaa nimi mieleen, Henri Kolsi on näyttänyt kyntensä jo aiemmilla ajokeilla. Vauhtia varmasti riittää, kun vaan pelitiellä pysyy. Honda Civic Type R on ilmestynyt nyt alle ja sillä todellakin mennään sitten kovaa. Varmasti ensi vuonna ihan luokan kärkitaistoissa mukana, kun SMS:stä on kyse. Samassa luokassa yksi toiseksi, myös Honda Civic Type R:llä Tuomo Hassinen, Heikki Hassinen, tuttu pari täällä Lahdessa jo monien vuosien ajan ja nappaa näin tästä luokasta toisen sijaan. Ja annetaan heillekin apua, niin Honda Civic Type R:llä Hassiset luokassa kakkoseksi. Sitten siirrytään luokkaan 3, jossa vakio kaksivetoisia autoja oli mukana. Tähän kyseiseen luokkaan starttasi ainoastaan yksi kuljettajapari, joten on ilmi selvää, että mies nappaa luokasta voiton kyseessä. Jarno Kinnunen, Seppo Luukkonen ja VAS 2112. Eli Ladastahan on silloin todella kyse. Jarno Kinnunen on nähty monenmoisilla menopeleillä rallissa ja nyt alla oli hieman tehottomampi yksilö, mutta kysytään Jarnolta, mitenkäs oikein tämmönen kyseinen menopeli taittui sitten Lahden teille? No kyllä se taittui ihan hyvin, mutta välillä kävi vähän hymyilyttääkin tuolla suorilla. Ja joskus kerkee hymyilläkin tämmöisessä, kun puhutaan, että hevosvoimia on reilusti toista sataa. No joo, reilusti niin. Tai taitaa jäädä vielä vähän allekin sadan, mutta kyllä ainahan kiva on kilpaa ajaa, mutta olisi tietysti mukava ollut, että auto olisi toiminut, ei sitten olisi vähänkin kulkenut. Mitenkäs, jatketaanko tällä vielä niin, että ajetaan useampia kisoja vai kaivetaanko niitä entisiä menopelejä ja niillä päästellään pääasiassa? No eiköhän niillä vähän nopeimmilla vehkeillä ajeta sitten niin kuin jatkossa, mutta varmaan tälläkin jotakin, kokeillaan aina kaikkia hauskaa. Kaikkia hauskaa. Luokan 3 voittajapari, Jarno Kinnunen, Seppo Luukkonen. Sitten siirrytään nelosluokkaan, jossa olivat seniorit vuorossa. Ja tässä luokassa kaiken kaikkiaan 4 kuljettajaparia lähti kisaan. Voitonappaa Toyota Starletilla pali Ilmo, Larjo, Arto, Sirpoma. Ilmo, jos kukaan ei mukana ollut startissa, niin Ilmo on ajanut tässä jo vuosien, muutama vuoden ja paljon on kertynyt. Paljon on kertynyt starttajalle ja nyt sitten nappataan Lahdesta voitto. Minkälainen maku jäi Lahden kisasta? Oikein hienot tiet ja 140 kilometriä nuottia tänä vuonna aloitettu ja nyt tosikin hieno ajaa. Meillä oli vähän teknisiä murheita. Eilen meni vikalla pätkällä, meni laturin remmiin ja vesipumppuja pyörimiin ja tänään meni sitten 9 pätkällä saman. Nyt oli ohjelma, tiimillä saatiin opeteltua ja päästiin maaliin ja voitettiin, olla iloisia. Nimenomaan näin. Ja helppohan se oli ajella varsinkin tuo ensimmäinen päivä, kun ihan kartturin kotikulmilla ajeltiin. No, en sitä osaa ihan sanoa, että tämä on oppia meille molemmille. Mutta ihan hyvin menee. Huomenna taas sprinttiä ja ensi viikonloppuna mennään sitten Porin haastamaan uudestaan. Näinhän se pitää olla. Paljon kisoja. Sanotaanko, että mies on ajanut suurin piirtein 3 vuotta satakunta kisa tulee täältä, joten kun on moneen otteeseen jo sanottu, niin silloin kun tuo moottoriurheilu kärpäinen pääsee puremaan, niin se on menoa. Ilmo Larjo, Arto Sirpoma, näin senioreiden voittoon. Eskortilla Veini Kämppi, Sami Latvanen, numerolla 108 nappaavat luokasta toisen sijaan. Ja kolmanneksi Sari Lääti, Arto Arola pari, joka oppilaskona B:llä nappaa sitten luokasta kolmannen sijaan. Sari tässä luokassa ja koko Xerox-rallissa ainoa naiskuljettaja, joka on ajanut jo vuosia naisten puolella kovaa ja varmasti. Ja on ollut Ahola Minna, joka täällä on kilpailun johtajana, kilpailusihteerinä jakamassa palkintoja, niin on ollut kova kilpakumppani. Ja se voidaan kohta Minnalta varmistaa, mutta Sari Lääti siis miehisissä kamppailussakin pärjää aina hyvin. Luokassa 5 lähti mukaan kaiken kaikkiaan 3 kilpailijaparia, nopein näistä. Numerolla 111 pari Anssi Koskela, Jari Korhonen ja Nissan Micra heillä allaan. Luokassa toiseksi
ajoi pari Jarmo Honkanen, Mika Tuomi ja kolmanneksi Marko Anttonen, veli-Matti Soino ja Skoda favoritilla. Ja mikä olisi sitten ollut Jarmo Honkasen tulos, jos pientä stiplua ei eilen olisi tapahtunut tuolla Tennilän erikoiskokeella, mutta Anssi Koskela nappasi luokasta voitoja melko selvää tyyliä. Jep. Tuu vahinko. Eikä ne välttämättä niin vahinkoja, kun puhutaan liki 3 minuutin voittomarginaalista. Kuinka kisa oikein sujuu? Oikein hyvin. Hienot tieto tästä meni. Ja tämmönen luottikisa, niin se on aina mukava kokemus. Ei ollut luottia. Ei niin, teillähän ei tosiaan ole oikein ollutkaan. Oliko, täytyy sanoa, että nuo jäljet, mitä nuottimiehet oli tehnyt, niin oli siitä helppo seurata vai joutuiko vähän jo muuttelemaan omia linjoja? Joutu muuttelemaan omia linjoja. Ei uskaltanut luottaa täysin siihen jälkeen. Ei, ja niin kovapintaiset tiedot ei nähnyt. Nimenomaan näin. Tässä luokkavoittajat numero 111 Anssi Koskela, Jari Korhonen ja tähän väliin Niina Nissan Micralla Anssi Koskela, Jari Korhonen. Toiseksi luokassa VV Puololla Jarmo Honkanen, Mika Tuomipari ja Skoda favoritilla luokan kolmanneksi Marko Anttonen, veli-Matti Soinoja. Luokassa 6 vakio luokassa mukaan starttasi 4 kuljettajaparia ja nopein tästä kyseisestä katraasta oli Juha Karkia, Jani Andersson kartturinaan. Nissan Almera alla hieman harvinaisempi näky vakioluokissa, mutta näin vain Juha Karkia tuli, näki ja voitti ja nappaa korkeimmat pokaalit, suurimmat pokaalit tästä luokasta. Toiseksi tässä luokassa Vassilla Mikko Heikkilä, Marko Salminen parinaan ja kolmanneksi Tomi Auranen, Esa Auranen Fiat Bravolla. Ja otetaan myös Karkia Juhalta kommentit. Juha, mitenkäs kisa sujui Lahdessa? Tosi hienosti sujuu, että ei mitään teknisiä ongelmia ja tasaisesti tultiin koko ajan. Ja hienoja teitä ja tosi kiva oli ajaa. Nissanissa riitti hevosvoimia niin, että sai päästellä oikein sydämensä kyllyydestä? No eihän siinä paljon ole vakioautos hevosvoimia, mutta että sen mitä se kulki, niin se ajettiin. Ja se riitti tällä kertaa luokan voittoon. Annetaan aplodit vielä tälle parille. Numero 114 Juha Karkia, Jani Andersson ja luokan 6 voitto. Sen jälkeen vielä 3 luokkaa palkitaan ja meillä on jäljellä luokat 7, 8 ja 12. 7 luokassa vain 1 osallistuja pari oli mukana. Tähtäin ei varmastikaan ollut oma luokan voitossa, vaan oli tarkoitus olla kokonaan 2 vetoisten nopein, mutta ihan siihen ei pystynyt Heikki Lappalainen tänään. Toki nappaa omasta luokastaan 7 voiton. Maija Erkkilä tällä kertaa kartturina ja alla heillä tuo Toyota Corolla FX GT. Ja näin sieltä Hessu sitten saapuu maaliin ja nappaa pokaalit oman luokkansa voitosta. Luokkavoittohan aina Heikki lämmittää mieltä, mutta se ei varmaan ollut ihan se päätavoite tänä viikonloppuna. Ei ollut, että kyllähän me testaan lähdettiin. Eilen oli vaikeeta, mutta ihan hyviä aikoja omasta mielestä tuli. Että tuolla on syyskuun vaihteessa kuppia sitten Tampereella, niin eikä aina sinne lähdetä koittaa. Ja sinne pitää tosiaan kaiken olla kunnossa. Mikä murhe eilen oikein oli? Eilen ei ajat ollut ihan ehkä sitä, mitä piti, vai oliko joku isompi probleema? Kaikki alkoi siitä, kun me ajettiin vähän kiveä ajos eturengas ja sitten meni tukivarren unipaali siinä samalla, niin sitten me ehditty tankkaan kakkoselle ja siellä loppui bensa, niin joutui menee pintakaasulla kärkölään. Päästiin Rekola siellä ohitteen ja sitten kolmella hukkui vielä Hestekin virrat, niin siellä meni 8 minuuttia. 2 viimeistä tuli ihan hyviä tänään, mutta kun ei ollut näitä luokasahdistelijoita, niin tämä oli niin helppoa. Omaa tahtiin. Mitä muuta kun vertaisit sitten aikoja silloin, kun kaikki toimi, niin oliko niihin tyytyväinen? Joo, kyllä mä oon niin kuin tämän päivän ajoin tosi tyytyväinen, koska tieto oli ihan vieraita ja mun mielestä se meni hyvin. No tästä on hyvä sitten tähdätä kohti Tamperetta, eikö niin? Kyllä. Näin annetaan aplodit tosiaan. Vähän testikisaksi meni tämä. Tiedän, että Hessu tähtäs varmastikin niin, että piti olla Jere Rekolan kanssa ihan samoilla sekunneilla. Ja niillä pätkillä, kun auto toimii, niin siellä oltiinkin. Joka tapauksessa oma luokan voitto ja pytyt näin ollen kotiin. Heikki Lappalainen, Maija Erkkilä ja Toyota Corolla FX GT heillä alla. Nimenomaan tuo etuvetoinen versio. 8 luokkaa mennään eteenpäin. Siellä ei vain 1 pari mukana Jere Rekolla Tero Jäntin kanssa ja Mersu alla. F-Cupin voitto viime vuodelta ja nyt napataan sitten Lahdesta luokkavoitto.
Jere ajoi kokonaisen 1:16:57 ja tähti on perässä. Merkkaako se sitä, että on odettu aateita tai vilppiä yhtä kaikki nopein kaksivetosen titteli Xeroxallin puolelta? Mites summaisit kisan, Jere? Kisa oli tosi hyvä, ettei siinä mitään. Oli hienot tiet ja kaikki muutenkin pelasi tosi hienosti ja saatiin ajaa tuon Salmisen kanssa oikein kilpaakin, että kyllä kova kaveri on sekin, ei voi mitään. Niin, näkyy se, että Endurossa on joskus pärjännyt jotain, jopa voittanutkin, niin taitaa olla tiesilmää tänne rallin puolellekin. On se vissiin jotakin voittanut kai, mutta kyllä ajaa tosi kovaa, että oli hieno viikonloppu, että ei tarvinnut ajaa niin kuin tietysti muitakin vastaan, mutta sitä vastaan oli tosi mukavaa ajaa. Miten muuten, itse tiedän sen verran, että oot tätä kyseistä yksilöä on tullut taas vähän pakerrettua ja aherrettua sen parissa. Joko kaikki toimii niin hyvin, että Tampereella ollaan ihan kirkkaimmassa kädessä, kun kuppi taas jatkuu? No kyllä sitä aika rajusti jouduttiin korjaamaan nyt sitten lopullisesti. Niin kuin, että meillä on tuossa taka-akselistossa vielä vähän ongelmia. Ei oikein saada niin kuin autoa etenemään. Että siitä nyt on tässä tänä viikonloppuna säädetty ja tehty vaikka mitä, mutta täytyy vielä mennä pistää mietintämyssyt tallilla vähän päähän. Että ei oikein ole vielä hyvä. Mutta sinne päin. No on sinne päin se on, mutta ei se, me just mietittiin, että miten on, mutta epäillään, ettei se vielä tarpeeksi joutusaa. Se jää nähtäväksi. Annetaan aplodit tästä luokkavoitosta parille. Jere Rekola ja Tero Jänttihän siellä vierellä aina on. Ja oikein täytyy katsoa tuonne taakse, että mitä siellä on muutosta tapahtunut mukamas. Saaruopasta luvataan näin. Annetaan Jerelle pieni mahdollisuus, että Saaruopasta. Tässä katsotaan, toimiiko alusta. Ja kyllä siellä Mersussa tehoa on, sen varmaan joka ikinen näki, ja jos se ei välity tässä mukulakivellä, niin miten sitten tuolla. Puhuttiin, että varmasti Tampereella jää nähtäväksi, eli Jere Rekola näyttää sitten, kun F-Cup jatkuu Tampereella. Mutta kilpakumppani, jonka Jere Rekola mainitsi, on tässä. Juha Salminen, huippukartturi Mikko Laakso, parinaan saapuu maaliin omaluokkansa ylivoimaisena voittajana. Juha Salminen on varmasti tunnetumpi Enduro-maailmasta, moninkertainen maailmanmestari, on löytänyt rallista itsellensä uuden harrastuksen, ja saapa nähdä, kun jossain vaiheessa Enduro loppuu, niin Kärmekusta ajetaan Laakson kanssa kahteen Pekkaan ja sen jälkeen vallataan rallipolut, eikö niin? No ehdottomasti joo, Mikolle vaan pyörä alle. Mikolle laitetaan pyörä alle. Nelipyöräisten parissa, niin vauhti on ollut. Onko se ollut itselle yllätys, mutta se on ollut kyllä tosi kovaa? No se on ollut hyvää, joo. Kyllä se yllätys on, että tämä on vielä niin nuoria tässä lajissa, että ei osaa oikein odottaa joka kerta kun menee, että mitä se tulee olemaan. Mutta on tosiaan ollut hyvää, että mikäs näillä hienot tiet ja hienot kisat niin vedellä. Varmaan tähän kisaan olisi kaivannut enemmänkin haastajia mukaan luokkaiksi, niin? No juu, mikä ettei. Kyllä mä vähän ihmettelen, että näinkin hyvä kisa oli ja hyvät tiet, että vähän ihmetyttää, että ei ole tullut sen enempää porukkaa, mutta Jahkanen ensi vuonna sitten tulee uudestaan. Niin, haastajia tulee varmasti sitä mukaan, kun kisa saa vaan enemmän hyvää tavallaan tulta allensa. Ja jos pitäisi nostaa yksi pätkä tästä kilpailusta eritoten esiin, mikä miellytti eniten, niin mikä se on? No siis kaikki pätkät oli tosi hyviä, oli ilo ajaa, mutta on se 26 kilsainen eilen kaksi kertaa, niin olihan se, ei siinä ei tullut kennot ihan heti vastaan, että siinä kun rytmiin pääsi, niin vaan toivoo, että loppuun asti on hyvällä rytmillä. Ei mitään. Tästä luokkavoitosta isot onnittelut. Kysymys vielä siihen, nähdäänkö Salminen syksyn mittaan vielä jossain rallissa? No yritetään, mutta nyt maanantaina alkaa taas oikeat työt, että vähän niiden armoilla sitten, mutta saatetaan nähdä. Ei mitään, tästä onnittelut tosiaan, ja kun puhutaan nimenomaan oikeasta töistä, niin Juha Salminen suuntaa silloin metsää, ja Enduro-kuski on miehen ammatti, mestaruuksia, vino läjä niin uudelta kuin vanhalta mantereelta, ja tosiaan tällä kertaa kartturoinnista suitsemisesta vastasi Tervakosken ihmemies Mikko Laakso, ja alla tosiaan tuo BMW M3. Samassa luokassa toiseksi ajoi Terho Pietarinen Henri Taivallantin kanssa Bemarillaan. Eroa kertyy paljon, mutta maali saavutettiin, ja annetaan tälle parille aplodit. Ja näin, arvoisa yleisö, tämä viikonloppu on saatu pakettiin. EM Historic Rally on saatu päätökseen, ja yhtä lailla Xerox Rally nopeimpana. Jere Rekola tänä vuonna nappasi oman luokan voiton, yhtä lailla myös kisan nopeimman tittelin. Ja tuolla EM:n puolella vastaavasti veli-Matti Saarilainen, uusi viime vuoden voittonsa on näin tuplamestari Lahdesta.
Tuleeko ensi vuonna kolmas kerta, se jää nähtäväksi, ja kuten kuulimme, Jari-Matti Latvala, jos vain mahdollisuus, sen suo tulee totta kai yrittämään kolmatta sulkaa hattuunsa myös ensi vuonna. Oli mukavaa nähdä teitä taas Sankon joukkoon niin lähdössä ja maalissa kuin reitillä tässä kilpailussa. Minun puolestani toivotan teille kaikille oikein hyvää iltapäivän jatkoa näin lauantaina ja hyvää iltaa. Toivottavasti myös ehkä railakasta juhlintaa, jos on siihen syytä. Jussi Hannulaa nimeni, Oy THLTD kiittää taas tästä kerrasta täällä Lahden EM-historikin parissa. Ei muuta kuin kuulemisiin ja näkemisiin ensi vuoteen. Minun puolestani hei hei.